Morjesta kaikille ja tänään uutta setup-videoa, koska mä oon saanut uuden näytön, niin sitten mä kuvaan nyt, että miltä mun nykyinen setup näyttää. Joo, siis niinku mä sain tänään uuden näytön, Asus joku, en mä tiedä mikä, niin mennään itse videon pariin. Joo, elikkä ensimmäisenä tässä on mun jatkojohto, jossa on mun molempien näyttäjien johdot. Sitten on tän minijääkaapin johto. Ja tossa on ne 2 jatkojohtoa. Sitten tässä on tää mun minijääkaappi. Sama kuin aina. Joo. Ja älkää kysykö miksi vihreä, koska vihreä oli ainoa väri mitä siellä oli. Sitten tässä on mun tabletti. Tää on Huawein joku, ostettiin tää pari vuotta sitten. Niin mä katon siitä yleensä YouTubea. Sitten tässä on mun hiiri. Tää on Lenovo Legion. Tossa ei näy, mutta on langaton. Joo, tossa on mun ES-tarkki. Niin, tää on tämmönen, tässä tulee valoa. Joo. Sitten tässä on mun näppäimistö. Tää on SteelSeries Apex 3 TKL. Joo, tää on hyvä. Tässä voi vaihtaa kirkkautta. Noin. Sitten. Niin, tää on muutenkin niin hyvä. Tää kestää vettä ja tälleen. Joo, niin. Sitten. Jatkaa. Tää on hyvä, kun tää ei oo 100%, vaan tää on niinku. Tässä on tää, eikä sitä vaan niinku tän kokoista lisää. Niin. Sitten tää on hyvä, että sit tästä vaihdetaan jotain ääntä ja tällaista. Tässä voi vaihtaa väriä. Sitten tässä on mun hiirimatto, Dakota Gaming. Tää on oikeastaan aika hyvä hiiri. Sitten hiirimatto siis. Niin tässä on tämmönen kuvio. Joo, se on tossa hyvin näitten päällä. Sitten tässä on mun kuulokkeet RIG 300 Prot. Joo, noi on tämmöset mustat. Siellä oli valkoisetkin, mutta ne oli sit pleikkarin nää Xboxiin. Ja siis tän sain irti nää kuulokkeet tosta. Joo, sit tässä on mun ohjain, Xboxin ohjain. Tää on punainen, mutta tässä on nää tuunausjutut. Nää tuunausjutut maksaa 15 €. Joo. Sitten tässä on mun ohjainpidike ja kuulokepidike. Sitten mitäs sitten? No sit tässä on mun tietokone, joka on yhdistetty mun vanhaan näyttöön. Mä sain tän mun veljeltä joku vuosi sitten siis lahjaksi. Ja mä oon tuunannut tätä itse koulussa ja tälleen. Joo, tää on mun mielestä aika hyvä. Sitten tässä on mun vanha näyttö. Natkaa, kun mä sammutan tän nopea. Niin kyllä te tiedätte tän mun vanhan Samsungin näytön. Kyllä, joo. Tää on tämä. Ihan sama vanha, mikä mulla ennenkin on ollut. Sitten tässä on mun tietokoneen hiiri. Tää on joku en tiedä mallia. Tää on aika hyvä. Sitten tässä on hiirimatto, missä on mun näytöt. Joo, sitten tässä on mun tän näytön niinku nää, mitkä on mun koneessa kiinni. Sitten tässä on mun Xbox One. Joo. Mustana mä sain sen joululahjaksi mun mutsilta. Sitten tässä on tää biisi, minkä päällä se on hylly. Tämmönen hylly, valkoinen. Sitten tässä on mun partavettä, tai siis hajuvettä. Aksen. Todella hyvä. Sitten tässä on mun tuoli. Tää on tämmönen perusmusta, kaikki tietää tän. Ollut enemmänkin mun videolla. Joo, sit tässä on mun uusi näyttö. Tää on Asuksen joku ton 60 Hz näyttö. Ostettiin, mä ostin sen tänään. Joo, tää on niin hyvä näyttö oikeesti. Kun tätä on tänään testannut. Niin. Tässä oli tää on kai Asus joku 248 VN. Joo.
Sitten tässä on mun laatikko, missä on mun puhelimenkuoret, shampoo, ledien johto, ton näytön toi nappula, sitten mun tuulettimen. Sitten tässä on mun ledit. Ne on sinisellä. Ja sitten tässä on mun pöytä. Tää on ihan tämmönen peruspöytä. Tää on aika hyvä. Tämmönen iso. Sitten tuolla on tommonen hylly. Jatkojohto. Sitten tuolla oli tuplapatukka. Tippunut. Joo, niin oliks tässä muuta? No ei kyllä ollut, mut joo, siis tässä on mun setuppi, niin moro, ja hinta tulee kuvaukseen, niin moro.